Miksi seksisisältöjä tulisi käsitellä mediakasvatuksessa? Seksi on näkyvässä osassa nuorten käyttämissä medioissa. Media on yksi nuorten suurimmista seksuaalitiedon lähteistä. On tärkeää, että nuoret oppivat tunnistamaan luotettavat lähteet kaiken sisällön seasta. Mitä seksipositiivinen mediakasvatus oikein on? Siinä tarkastellaan seksisisältöjä kriittisesti ja pohditaan niiden vaikutuksia. Terveen kriittisyyden lisäksi opitaan, että seksi mediassa on myös positiivinen ja iloinen asia. Seksipositiivinen näkökulma auttaa suhtautumaan seksuaalisuuteen luonnollisena osana ihmisyyttä ja hyväksymään seksuaalisuuden moninaisuuden. Entä miten seksistä ja seksuaalisuudesta tulisi puhua nuorille? Kannattaa lähteä liikkeelle seksuaalikasvatuksen peruskäsitteistä. Niihin pääset tutustumaan Mediaseksin lukutaitoa nuorille oppaassa.